Huomenta, Mirja. Sulla on hieno teos käsissäsi. Kyllä vain. Storybook Helsinki and Beyond. Tässä on kyseessä suomalainen erityispiirre, nimittäin Jugend. Suomalaisen arkkitehtuurin helmi on koottu nyt vasta kattavaksi kuvakirjaksi ja tarvittiin ulkomaalainen huomaamaan, millainen aarre meillä on käsissämme. Helsinki voi yllättää arkkitehtuuria tuntevan ulkomaalaisen. Näin kävi Yhdysvaltain suurlähettilään vaimolle ensimmäisellä kaupunkikävelyllä. My jaw dropped. I'd never seen anything like it. It's so exuberant and so strong and so whimsical and quirky all at the same time. Ympäristösuunnittelija Cody Orek etsi turhaan kirjaa suomalaisesta kansallisromantiikasta. They said, oh, there's no book on this and there never has been, and tourists are always asking for this. And I just determined that something needed to be done. Nyt 3 vuoden työn jälkeen ilmestynyt kirja näyttää, miten suomalainen kansallistunne 100 vuotta sitten hakattiin kiveen ja kaiverrettiin puuhun. Ikiaikaiset henget, noidat ja maahiset koristivat julkisivuja ja sisustuksia. Ranskan liljat vaihtuivat suomalaisiin kasveihin ja männynkäpyihin. We don't need to imitate kings and queens with our tastes anymore. We can discover what it is to have a Finnish building. Vakuutusyhtiön julkisivu pelottelee pahoilla voimilla, siis aikansa ulkomainontaa. Talo kertoo myös kalevalaisen uskomuksen, että kullervon suuteleminen pitää onnettomuudet loitolla. Siinä siis köyhän vakuutus. Thank you for protecting me now. That's a good boy. Samanlaista ei ole missään muualla, sama tyylistä toki. There's a sort of austerity in Finnish Jugendstil, and that's what I love. There's a cleanness. It's not decadent or luxurious in any way. It's still honest. Tunnelmalliset valokuvat syntyivät vanhoilla laakafilmikameroilla. I was very interested in the way the light feels in real film rather than on digital. It feels like it's closer to the actual project, to the essence of the project. Diplomaatti ei raaski sanoa ääneen, että tätä Suomen ainutlaatuista tyyliä on pilattu maalaamalla ja kalustamalla aivan väärin. Ja täällä studiossa Amalanassi Petteri Kummala Arkkitehtuurimuseosta. Petteri, huomenta, tervetuloa. Kiitos, niin huomenta. onko Helsinki aarreaitta Jugendille? Ehdottomasti. Yksi, sanoisinko, maailman parhaita Jugendkaupunkeja. Kiistatta. No, kuinka näin? No, kuinka näin, jos ajatellaan se, että miksi näin tapahtuu, niin siinä on muutama sellainen kiinnostava syy. Eli Helsinkiä tähän aikaan, kun Jugend tällaisena arkkitehtonisena tyylinä syntyi, niin Helsinkiä rakennettiin aivan valtavasti. Sitä tänne siis 30 vuoden aikana suunnilleen väkiluku 3-kertaistui ja Jugend osui just tähän tällaisen valtavan rakennusajan kohtaa täsmälleen. Sen takia meillä on paljon näitä. Ja sitten edelleen näitä rakennuksia. Sitten siinä on se puoli, että se oli uusi arkkitehtuurityyli, johon uudet arkkitehdit innostu. Niin nämä on näitä taustasyitä. Monen mielestä tämä tyylilaji on suunnilleen kauneinta, mitä Suomen arkkitehtuurista on ikinä tullut, mutta aikakausi jäi loppujen lopuksi aika lyhyeksi. Minne Jugend oikein katosi? Joo, se oli todella lyhyt. Itse asiassa voisi oikeastaan karrikoidessa sanoa, että se on joku 5 vuotta ollut sellainen niin kuin todella kuuma kausi. Mutta siinä tuli tällainen tavallaan ehkä kyllästyminen siihen näihin peikkoihin ja menninkäisiin ja maahisiin ja tällaiseen niin kuin tiettyyn tällaiseen kalevalaiseen juttuun. Et siinä tuli sellainen, siinä on ihan sellainen yksi tietty tarkka vaihekin, se liittyy tuohon rautatieaseman rakentamiseen, joka oli alun perin tällainen niin kuin hyvin kansallismuseota muistuttava rakennus. Siinä vaiheessa sitten pari tällaista niin kuin rationaalista arkkitehtityyppiä sanoi, että tälle ei voi rakentaa, että ajatelkaa nyt vähän. Ja rautatieasema täytyy näyttää rautatieasemalta. Ja sitten se niin kuin muuttui, että alettiin oikeasti niin kuin rakentaa enemmän tälleen vähän ehkä niin kuin järkevämmin ja jotenkin pakko sanoa, että voi miksi rautatieaseman täytyy näyttää rautatieasemalta? Niin, no siinä on, mutta taide menee tälleen, että se menee tavallaan tietyissä sykleissä ja sitten jotenkin kun se on ammennettu se yksi tyyli jotenkin niin kuin loppuun, niin sitten siirrytään johonkin muuhun. Ja tuossa se oli sitten vähän tällainen rationaalisempi juttu. Hei Petteri, oliko tämä niin kuin jatkoa tälle meidän taiteen kulta-ajalle? Joo, ehdottomasti. Oli tämmöinen kalevalainen ja karjalainen näkemys, Gallen Kallelan hienot työt ja niin poispäin.
Niin osuuko se just 1910-luvulla, 1920-luvulle? Oikeastaan siihen vuosisadan vaihteeseen ja sitten niin kuin ennen 10-lukua. Se oli se, niin kuin se kiivain vaihe. Ja Kallen Kallellahan oli itse myös arkkitehti osittain. Että hän oli niin kuin luomassa tätä arkkitehtonista tyyliä myös. Arkkitehdit kävi siis Karjalassa. Että ne teki tätä ihan samaa kuin taiteilijat, kuvataiteilijat, tätä samaa niin kuin kartoitustyötä ja haki siltä Karjalasta näitä niin kuin ajatuksia uuteen suomalaiseen tyyliin tai jotakin näin. Oliko Lars Sonck Jugendmiehiä? Yksi keskeisimpiä ehdottomasti. Eli oliko se suomalainen koulukunta, jos ajatellaan sitten Empire Helsinkiä, niin siellä tultiin Saksasta, tuli ulkomaan apuja tsaarin rahalla rakentamaan kaupunkia. Mutta oliko tämä meidän suomalaisten aika pitkälle oma keksintö tämä Jugend? Joo, oikeastaan voi sanoa, että tämä oli sitten siinä mielessä myös merkittävä, että tämä oli ensimmäinen suomalaisten arkkitehtien aidosti tavallaan kehittämä. Tietenkin siinä on paljon ulkomaisia vaikutteita, että nämä nuoren polven tyypit, joita on just Sonck ja Saarinen ja tällaiset näin, niin nehän luki siis kaikki julkaisut kannesta kanteen, jotka tuli Manner-Euroopasta ja Englannista ja haki sieltä, mutta ne toi myös sitä omaa tällaista niin kuin suomalaista juttua siihen. Ja oikeastaan ensimmäistä kertaa maailmalla alettiin suomalaista arkkitehtuuria katsoa, että tämähän on kiinnostavaa. Että siis Pariisin paviljonkin silloin 1900, niin se oli sellainen niin kuin kansainvälinenkin mullistus. Ja Saarinen ja tällaiset tyypit, ne rakensi myös ulkomaille, että tässä oli selkeästi uusi tällainen käänne, mielenkiintoinen käänne. Ajanjaksohan osui tällaisen kansallisromantiikan nousuun. Kuinka isona pidät sitten ilmiönä tällaista poliittista virettä Jugendissa? Oliko siinä jokin tällainen poliittinen viesti? No siinä oli siinä mielessä selkeä poliittinen viesti, että se liittyi tähän venäläistämisaikaan. Ja siis voi sanoa, että sieltä haettiin sitten niin kuin, siellä oli tällaisiakin niin kuin mielenkiintoisia esimerkkejä, kuten Katajanokalla on sellainen talo kuin Olofsborg. Ja siinä on siis tällainen ruotsinkielisten pankkimiesten tällainen porukka, joka on sen rakentanut. Olofsborg on siis tietenkin linna, joka on tuolla Olavinlinna itärajalla. Ja se on ollut aikanaan niin kuin Ruotsin ja Venäjän vallan välinen raja. Olofsborgin nimi haluttiin tuoda niin kuin siihen taloon sen takia, että sillä haluttiin tuoda tämä raja, niin kuin, tämä ero niin kuin Venäjän valtaan jotenkin esille siinä talossa. Et siellä tehtiin hyvin paljon tällaista niin kuin Venäjän vastaista tai niin kuin kansallista ja sellaista niin kuin sitä sortopolitiikkaa vastustavaa, tällaista tiettyä niin kuin pientä koodityyppistä politiikkaa kyllä, mitä on tuossa kirjassakin nostettu itse asiassa. Jos mietitään tätä sitten ihan puhtaasti tyylisuuntana, niin jotenkin tuntuu, että tällä hetkellä ollaan aika tämmöisessä selkeässä, yksinkertaistetussa arkkitehtuurilinjassa, mikä näkyy kaikissa uusissa merkkirakennuksissa. Onko meille jossain välissä vielä tulossa sellainen Jugendin uusi renesanssi siinä mielessä, että me saataisiin taas nähdä uusissakin rakennuksissa näitä koristeellisia muotoja? Mitä uskot? No siis siinä on... Mä en usko ehkä, että niin koristeellisuutta niin siinä mielessä tulee ornamentteja ja näitä, mutta rikkaampi muoto, se on selvää. Että se, jos katsoo vaikka nyt uutta Kaisa-kirjastoa tuossa Kaisaniemessä, niin siinä on sellaista niin kuin selkeästi vähän uutta otetta. Että tämän tyyppinen niin kuin asia on kyllä kuplii pinnan alla vähintäänkin. Samalla kun kiitetään, mä ilmoitan tähän, että itse tein muuten viimeksi eilen. Sitä voi tehdä julkisilla kulkuvälineillä, mutta myöskin autolla. Päivänsä aikaa kiertää Helsinkiä ympäri ja mennä näiden upeiden jugendtalojen, niin se on pysähdyttävä kokemus. Kyllä, ehdottomasti. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.